Vieläkin kepeämpää soundia Joutsenelta irtoaa, ja siitä voitaisiin kuunnella sitten nyt sitä Hallatarta, pieni pätkä kappaletta nimeltä Severed Eyes. Siinä saadaan vielä sellaista huokoisampaa, vähän ilmavampaa soundia. Se lähtee täältä. Shut in and hide away, death life. Turn off the lights again, hurt my eyes. You turn your eyes away, away. Tread on lights. Severed eyes, saw it all. Severed eyes. Vaikka sellainen pätkä sitä. Tässäkin hyvin pieni tausta antaa paljon tilaa laulun dynamiikalle. Ja siinäkin oli just välillä lähdettiin menemään kovempaa ja sitten taas sitä keveyttä ilmaa sinne lisää. Tätä niin kuin laulun ilmavuuden, huokoisuuden, vuotoisuuden hallintaa, tätä voi käyttää tosi hyvin niin kuin hyväkseen, tuomaan erilaisia fiiliksiä, mutta se on tärkeää laulajan kannalta, että se on hallittua. Kyse on nyt siis siitä, mitä voi jokainen ei-laulajakin itse testata, että jos puhutaan tällaisella normaalilla puheäänellä, äänihuulisulku on täydellinen, sieltä ei karkaa ilmaa äänihuulten välistä pois. Sitten jos lähdetään puhumaan tällaisella niin kuin puolikuiskausäänellä, niin sieltä paljon enemmän karkaa ilmaa sieltä ja se keventää tätä ääntä. Ja tuota voidaan käyttää ihan samalla tavalla myös laulaessa. Se tuottaa haasteita, koska siinä paljon enemmän ilmaa kuluu, koska sitä sieltä vuotaa välistä. Ja sitten on myös hyvä huomioida se, että tuolla meiningillä ei koskaan kannata sit yrittää laulaa kovaa. Eli samanaikaisesti, jos yrittää laulaa voimakkaasti, mutta kuitenkin sitä ilmaa sieltä pääsee läpi, niin se on äänihuulille tosi rasittavaa ja voi aiheuttaa jonkunnäköisiä ääniongelmia. On laulajia, joille näin on käynyt. Eli huokoisuus, hyvä mauste, mutta huono pohja sille niin kuin koko laululle. Mutta kyllähän se tällaisessa kontekstissa niin kuulostaa helkkari hyvältä, ja noin tuollaiseen niin kuin sellaisen pehmeyteen, keveyteen ei välttämättä päästä muita reittejä. Hyvä meininki. Hauskaa, että Amorfiksessa on tällaista tosi vähän, mutta sitten taas kuitenkin tällaista selvästi myös Tomi Joutsenelta irtoaa. Sitten mennään ääripäästä toiseen, eli kaikista hiljaisimmista jutuista sinne kaikista voimallisimpiin juttuihin, eli örinähommiin. Tästäkin tosiaan nyt, miten tätä örinää arvioin ja lähden kuuntelemaan, niin olen videon tehnyt viime viikolla itse asiassa. Tsekkaa ihmeessä se, jos et ole vielä katsonut. Laitan linkin tuonne kuvaukseen. Mutta joo. Eli tosiaan palataan nyt sinne Amorfikseen. Siellä on aika lailla se niin kuin yhden tyyppinen örinäsoundi, millä suurimmaksi osaksi pelaillaan. Se on vähän sellainen niin kuin matalamman puoleinen, mureamman puoleinen, eli siinä on sellaista niin kuin, just enemmän sellaista matalataajuuksista, harvaseröistä murinaa kuin sit sellaista terävää kärinää. Ja olen myös kuulevinani siellä just ihan inasen sitä omaa ääntä mukaan. Eli just niin kuin tällä örinän videolla viime viikolla selitin, niin sitä pystyy säätelemään, että miten paljon siinä on sitä säröä ja miten paljon sitä omaa ääntä, mistä sitten kuuluu se äänen korkeus. Tässä Joutsenen, ainakin nykytekniikassa, niin hiukan kuuluu sieltä, tai ainakin minä olen kuulevina, niin sieltä sitä omaa ääntä äänen korkeutta mukana, ja siitä tulee se sellainen niin kuin uniikki, vähän karjumustyyppinen voima siihen. Tästä Amorphis Soundista hyvä esimerkki on kappale nimeltä Windmane. Ja etukäteen jo nyt sanon tästä klipistä, mitä kannattaa kuunnella, että tässä on kaksi osaa.
Eka on se säkeistöosa, missä on sitä perussoundia. Sitten siinä on sellainen lyhyt nostatus kertsiin, jossa on vedetty kahta örinäsoundia päällekkäin. Siinä on se matalampi ja sitten siinä on sellainen vähän korkeampi, terävämpi. Ja niistä yhdessä tulee vielä sellainen niin kuin supervoimakas juttu, mistä tykkään hyvin paljon. Ja mieluusti tätä systeemiä kuulisin Amorphixissa enemmänkin. Laitetaanpas täältä. Tuosta soimaan. Tässä on tää perusjuttu ja sit nyt tulee se tuplaus. Eli tuplaukassa siellä vähän niinku tuli sitä leveyttä lisää ja kuului siinä päällä sellainen korkeampi soundi. Toimii myös varsin hyvin. Ja joo, tosiaan niinku aika lailla, mitä tuossa äsken sanoinkin, niin se on se, miten minä tämän rinnasoundin koen. Matala, voimakas, hyvällä tekniikalla tuotettu, toimii livenä. Ja sitten se sellainen pieni niin kuin karjumiselementti, eli se oman äänen poikanen siellä mukaan. Esimerkkinä sitten, jos sitä omaa ääntä olisi enemmän, niin voisi olla toisaalta tällainen niin kuin kotiteollisuus, hynys, karjuminen. Tai sitten muistaakseni tuolla niin kuin Slipknotin laulajalla ne on sitten just enemmän sellaisia huutoja, missä ei loppujen lopuksi ole ihan niin paljon tuota säröä. Siinä on vähän enemmän sitä omaa ääntä seassa ja tällä akselilla pystytään sitten niin kuin liikuskelemaan aika vapaastikin, missä halutaan. Ja sitten vaan pitää etsiä sieltä se niin kuin oma haitari, mistä tykkää ja mikä toimii siinä musiikissa. Mutta Joutsenelta löytyy myös muunlaista soundia tältä örinäpuolelta. Siirrytäänpäs taas sinne Hallattaren puolelle. Ja tällainen kappale kuin Mirrors, mikä taitaa olla tuota levyn avausbiisi, niin siinä on heti alkuun todella erilaista kamaa ja monenlaista kamaa, sellaista polveilevaa. Ja tästä ei edes meinaa tunnistaa laulajaa, mikä on tosi mielenkiintoinen juttu. Laitetaanpas se soimaan seuraavaksi. Tää on taas live, eli toimii myös livenä nämä soundit. Tässäkin on tilaa tehdä, kun ei ole ihan niin iso tuo tausta. Otetaan siihen kohtaan. Lopussa oli just sitä enemmän tuttua Amorphis-tyylistä kamaa, mutta se alkuhan oli varsin erilaista ja siinä lyhyessä klipissä niin oli montaa erilaista juttua. Todella kiinnostavaa. Välillä oli enemmän omaa ääntä, oikein niitä kaihoisia sellaisia huutoja, niin se särö hävisi oikeastaan melkein kokonaan. Ja välillä sitten taas oli oikein sellaista ilmavaa, että ne melkein niin kuin kuiskausyrinä, että siinä ei ollut omaa ääntä ollenkaan kuullut, että paljon menee ilmaa läpi ja siellä vaan se tuota niin matala murina tuli siinä mukana. Todella siistiä kamaa ja hauskaa, miten niin kuin samasta kaverista voi lähteä noin erilaisia juttuja.
Örinä puoleltakin ehkä vielä puhtaita enemmän, niin olisi mukavaa Amorfiksessa kuulla näitä erilaisia soundeja. Örinä jakaa mielipiteitä. Kaikki ei sitä voi sietää ollenkaan, ja itsekin olen myöhemmin oppinut siitä tykkäämään, mutta nykyisellään ajattelen, että se on kyllä niin kuin oikeastaan ainut tapa tuottaa tuollaista tietynlaista brutaalia voimaa sinne. Ja se, että voidaan niin kuin luopua, että sen ei tarvitse olla mitään tiettyä melodiaa, niin se luo tosi hyvää sellaista niin kuin vaihtelua ja kontrastia sitten niihin kohtiin, missä lauletaan puhtaasti. Se kontrasti on hyvä asia. Mutta Örinässä on se pieni sudenkuoppa, että jos se on liian tasasta, liian samanlaista koko ajan, niin sitten se, että siellä ei ole sitä melodiaa, niin se on oikeastaan aika tylsää kuunnella. Niin just se, että vaikka siinä Windmainissa, kun oli se yksi kohta, mikä olikin tuplattu, mikä oli erilaista kuin se aikaisempi Örinä, niin se oli tosi iso juttu. Ja olisi mukavaa just Amorfiksessa kuulla vähän lisääkin tätä Joutsenen repertuaaria, kun sieltä näköjään irtoaa vaikka minkä näköistä soundia. Mutta tämä on tietysti vain minun henkilökohtainen mielipide tästä asiasta. Toiset taas niin kuin voi olla just sitä mieltä, että Örinässä sitten ei olekaan tarkoitus välttämättä olla niin samalla tavalla liidaavassa roolissa, vaan että se on vain enemmän sellainen perkussiivinen elementti, mikä luo sitä kokonaissoundia. Kaikenlaisia mielipiteitä on, ei kiistellä niistä. Mutta loppukaneettina on huikea laulaja kyllä tämä kaveri. Toimii livenä, toimii levyllä, on fiilistä ja soundia laidasta laitaan. Homma toimii ja pääsi minulta jopa yllättämään, koska en ollut aikaisemmin tähän Hallattareen tutustunut, että miten erilaisia soundeja samasta kaverista lähtee. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin tämä ensimmäinen diipimpi analyysi vetelee nyt viimeisiään. Näitä tämän tyylisiä on nyt sitten jollain aikataululla varmaan tulossa lisää. Laita ihmeessä kommenttia, jos on jotain hyviä biisejä, missä vielä kuuluu Joutsenelta jotain ihan erilaista juttua, mitä ei nyt tässä kuultu, niin kuunnellaan, katsotaan mitä sieltä vielä löytyy. Ja saa laitella toiveita laulajista, kenestä haluaisi vähän diipimpää analyysiä kuulla, mutta sanon jo nyt, että siellä on listalla muutama, ja näitä tosiaan on semihidas nyt tehdä, kun teen tällain huolellisesti, niin kovin nopeasti en toiveitanne pääse toteuttamaan, mutta pyritään siihen, että jollain aikavälillä saatais ne tehtyä. Kiitos kun jaksoit katsoa loppuun asti. Palataan seuraavassa videossa. Moro!